Morjesta herrat. Terve. Terve, terve. Lokakuun loppu. Tosi nätti päivä tulossa. Mietotuulinen, tämmönen oikein tuhlunen. Haisee hauelta. Mitäs me lähdetään touhuun? Joo, tänään lähdetään täsmäkalastaa haukea ja yritetään saada mahdollisimman isoja kaloja näytille. Että aika näyttää, mihinkä se meidät vie. Mikäs tyyppinen vesistö meillä on nyt käsillä? Tää on tällainen suht pieni järvi, missä on muutamia hyviä monttuja, mitä me lähdetään nyt kiertämään. Mä kattelin vähän, että kohtuullisen rehevät rannat ainakin on, ja sitten on kuitenkin muotoa jonkun verran. Kyllä. Katsotaan, Jani on kipparina ja Jani etti, ja mä yritän sitten joko täsmä heittää tai pertsuttaa. Teillä on tämmöinen työnjako. Meillä on hyvä työnjako. Minkälaista paikkatyyppiä te kalastatte? Tässä järvessä on vettä syvimmillään mitä toistakymmentä metriä. Joo, 12-13 metriä suurin piirtein syvin kohta tuossa. Joo, minkälaisia vesialueita sä oot kalastanut tähän aikaan vuodesta yleensä täällä? Sanotaanko, että näillä mun leveysasteilla, missä nytkin ollaan, niin kala ei ole ihan vielä pakkautunut sinne syvimpään. Et me tullaan pyöriin nyt semmoinen 5-7 metrin rinteitä pääsääntöisesti, että monttujen ympärillä pyöritään. Siinä kala tällä hetkellä, se on kovalla syönnöksellä ja nämä reenikalat, mitä ollaan saatu, niin ne on ollut kyllä mahtavan kuntoisia, että kun saadaan se pituus vaan kohdilleen, niin sieltä voi napsahtaa vaikka kuinka iso kala. Joo. Mites, onko täky kerääntynyt jo miten hyvin paikotelle? Onko se, että löytyykö täky jo montuista vai onko sekin vielä ajallaan? Että? No tässä järvessä ei ole ihan tuhottoman paljon semmoista silpputäkyä, mikä pakkaantuu. Että tässä järvessä on enemmän särkikalaa ja isoa lahnaa, säynettä ja jonkin verran. Ne pyörii edelleen tuolla matalikossa, mitä ollaan luodattu. Että kuha, paljon on silppukuhaa kyllä montuissa, sitä on, mutta että hauki ei ole vielä sinne pakkautunut, eikä myöskään täky. No niin. Mutta se on mielenkiintoista nähdä. Kaas nähdä, miten äijien käy. Yes. Jani sanoi, että valkovatsaset on toiminut, niin laitetaan sitten valkovatsaset. Keula olisi valmis. Joo. Missä kalat? Jani lupasi mulle 5 minuuttia. Ekaksi lupasi metrikalan ruudulle, mutta nyt se meni jo 90. Katsotaan. Tik-tak. Joo. Tässä menee hetki ennen kuin saadaan nämä säädöt. Säädöt sellaisiksi kuin mitä me halutaan. Sinne jäi vasemmalle yksi isompi kala, mutta ei lähdetä, otetaan se takastulomatkalla tossa. Tää on ihan hauki keli. Oh. Kolme jäljellä. Ei me olla päässyt edes pelipaikoille vielä. Ja mistä se alkaa sitten 5 minuuttia? Onko se alkanut jo? Päästään tonne pussiin. Aa, siellä vasta. Se on muuten jännä, kun torstaina ja eilen reeneissä, niin kalat ihan tasaisesti 5-5,5 metriä. 4-8 niille 9. Sä et löytänyt kalan kalaa. Okay. Siis se on vaan käsittämätöntä, miten 10 senttiä voi mukaan tehdä niin ison eron. Ne ei yksinkertaisesti ei ollut alle 5 eilen ja mä paljon luotailin siitä 3,5 4 metriä, 5 metriä. 3,7. Oho. Onpas tippunut. Olikohan tää muuten jää kanssa? En usko, kun oli aika tuulista. Tuossa oli nimittäin lumipenkkoja oli, kun joo, niin ajelin tänne päin eilen illalla. Näkee, että ollaan kaukana kotona. Se voi toki olla, että tämä tuulen suunta on muuttunut nyt aika radikaalisti. Niin se on voinut siirtää vähän kalaa. Ei se nyt pitkiä matkoja ole siirtynyt. Toinen vaihtoehto on se, että se on siirtymässä, jolloin se ei ole passissa näissä 5 metrin montuissa. Tai rinteissä, 5-7 rinteissä, se voi olla tuossa syvänkin päällä. Seilaa tällä hetkellä, siirtyy. Pikkukuhaa on paljon. Pikkukuhia. Siinä oli jäi kans yksi hyvä kala vasemmalle. Sä kalibroit ton joo suunnannäyttäjän tuohon. Joo, toimii hyvin sekin. Tää on tullut nyt Karminin
liveihin uutena päivityksen tuo suunnan näytteen. Se on kyllä hyvä. Etenkin jos laittaa keulamiehelle vielä kartan näköviin, niin auttaa tosi paljon. Ai alkoiko se jo? Nyt ollaan montu. Ai nyt se alkaa. Montun reunalla. Ja mulla on tää mun komentokeskus. Kukin kalastaja tykkää omista asetuksista ja pitää vähän omia preferenssejä. Mulla tähän kalan hakuun, eli kun me ajellaan ympäri täällä järveä ja etitään niitä kohteita, niin mulla on luonnollisesti kartta. Se nyt on ehkä niin kun ensiarvoisen tärkein työkalu siihen, että me nähdään missä me ollaan. Siinä kartassa mulla on koko ajan quick draw. Contours päällä, eli se rakentaa omaa syvyyskarttaa siihen päälle. Ja sitten mulla on tuolla yläkulmassa, sulla on viisto, mulla on 455 kHz, eli matala taajuus. Se erottelee mun mielestä pohjalinja ja ton vesimassan vähän paremmin. Että on olemassa tietenkin, mulla on turi tuolla takana, joka mahdollistaa 1070 kHz, eli megataajuutta. Ja se erottelee tosi hienosti, lähes melkein valokuvaomaista kuvaa, mutta että meitä nyt ei niinkään kiinnosta, mitkä risut tuolla makaa pohjassa ja muuta, että haetaan enemmän niitä kaloja. Ja tämmöisellä pehmeällä pohjalla, kun tämä on maatalousjärvi, niin toi erottelee paremmin toi 455 kHz taajuus tuossa viistossa. Sen jälkeen mulla on perspektiivitila, ja perspektiivitila on siis ihan normaali Livescope-anturi, samanlainen mikä on tämmöinen perinteinen Livescope. Anturin saa käännetty 90 asteen kulmaan ja mulla on se tuolla keulakoneen rikissä. Ja kun mulla näyttää keulakone aina suoraan eteenpäin, niin mä näen viuhkamaisesti 135 astetta, kun me ajetaan eteenpäin, niin mä näen ympäriltä. Et se on käytännössä, se on syrjäyttämässä viistoa, tai ainakin osittain syrjäyttämässä viistoa. Että mä pystyn ennakoimaan kalat paljon paremmin täältä viistossa, tai tuo viistoanturi, kun mulla on peräpeilissä, mä joudun kääntää sitä aina sitten kalan päälle, jos semmonen sattumoisiltaan löytyy. No, kun me ollaan löydetty 15 kala, niin mä lähden kääntämään sinne ja se kala tulee sitten tuohon perspektiivitilaan näkyviin, niin mä käännän sen kalan tai sen kalakaijun tuohon nollan ja meidän veneen väliin, jolloin mä saan sen sitten näkyviin tähän normaaliin Livescope-näkymään. Mulla täällä näyttää jopa viuhka tai tommonen pieni osoitin, että mihinkä suuntaan mä näytän. Mä tiedän aina, että varsinkin paikassa, jossa on paljon lahnaa tai muuta, niin siellä voi olla vaikea erotella, että mikä niistä on se hauki, mutta että tällä osoittimella niin se on helppo nähdä, että ollaan oikeassa kohtaa. Ja sen jälkeen, kun mä saan sen tuohon liveen näkyviin sen kalan ja saan sen siihen 2-14 metriin, eli hyvälle täsmäheittoetäisyydelle, niin siinä vaiheessa mä unohdan käytännössä tämän mun päänäytön, eli sen kalan hakunäytön, koska silloin siinä vaiheessa meillä on jo kala alla. Nyt Tomi esimerkiksi uittaa tuossa nyt 8 metrin kohdalla yhtä MacRubberia. Ja siinä vaiheessa, kun me saadaan kala siihen, niin mä pyrin pitämään koko ajan sen kalan niin kuin kohti suoraan tonne keulaan. Ja mä kerron Tomille sitten, hänellä on oma näyttö keulassa. Mä kerron sille koko ajan, että onko se keulassa, onko se yksi oikea, yksi vasen. Eli otetaan semmosia pieniä niin kuin asteita sitten, varsinkin tuulessa on välillä vaikea pitää koko ajan suorassa, ja siinä vaiheessa kun Tomi heittää kalalle tai pudottaa, niin mä pyrin sitten pyörittämään tällä normaalin Livescope-näkymällä niin, että se viehe ja se kala näkyy samaan aikaan, ja jos ne ei saa näkymään samaan aikaan, niin sitten sen pystyy korjaamaan aika helposti, että näkemään, että menikö se liikaa vasemmalle tai liikaa oikealle se uitto. Anna mennä. Vähän alemmas, tässä on aika tumma vesi. Siin. No se reagoi. Ei oo todellakaan mikään jätti. Se ei tahtonut. Haetaan uskalla. Nyt päästiin, onkin ensimmäistä kalaa, mutta se kävi vähän kurkkaamassa, mutta kääntyi pois ja kala nyt ei ollut varmaan 80 enempää. Niin jos se kääntyi pois, niin ei mennyt ihan väkipakolla perään lähdettä, että täällä on hyvin sellaista metriluokan kalaa, niin lähdetään vähän niitä hakemaan. Mutta näin aamusta kun päästään ulos, niin
ei ole huono asia ollenkaan, onkin noita 70-80 kaloja, että jos ei muuta, niin siitä saa hyvin osvittaa siitä väristä, että mihinkä ne ottaa vähän aggressiivisemmin ja mihinkä ne reagoi paremmin. Suuntaan näyttäviä kaloja, vaikka ei isoja olekaan, tai ei järven isoimpia, onhan ne tietenkin hienoja kaloja, 80-kymppisetkin, siinä mitään. Ai se ei ole kala? On se kala, mutta se ei ollut välttämättä tämä, minkä mä siinä 15 näin, mutta että otetaan tämä nyt alkuun ja katsotaan sitten lisempää. Mä käännän tässä pikkuhiljaa. Joo. Päästään. No. No worries. Onko se kuha? Sehän tästä puuttuisi. Ei, on se. On se haakkoni. Pudota. Siinä. Ne neppaa vähän eteenpäin, päästä paremmin kalalle. Nyt ollaan suoraan pään päällä, nyt pitäisi kalan käytännössä reagoida. Tai ei reagoinu, otetaan vähän taaksepäin. Ei mitään reaktio. Vaihdaan viikiä. Mennät se perttaa vai? Joo, lyö perttaa sille. Joo, viimeinen oljenkorsi, jos ei nouse vähän pienempää. Sitten lyödään isoa, saadaan yleensä ainakin reaktio. Siinähän se on vai? Pudota vaan. Vähän tultiin niin kutsutusti pyrstöpuolella. Nyt se tulee sieltä esille. Ei halua nousta sekalla. No, tulee pari kertaa. Katsotaan vähän. Se on mulla vähän huonosti tosalla, niin mä pikkosen korjaan. Ei oo nousemassa tää kala. Ei mitään reaktiota. Ei. Käy pohja siinä sen naama edessä. Nyt pohja. Ja ylös. Mennään vielä vähän lähemmäs nenää. Ota nyt pohja. Ja vielä käydään kerran. Saattaa olla, että se liikahti vähän. Ja pohja. Joskus ne ei vaan sieltä tuu. Nyt me tehdään sillä tavalla. Tää on sen verran pitkä kala. Me laitetaan täppä tähän ja me tullaan sitten myöhemmin kattoon tuo kala. Laitetaan tohon kalan merkki tähän kohtaan, missä me ollaan nyt. Ja tullaan myöhemmin. Se oli arviolta 105 ja 110 väliin, mä veikkaan tosta profiilista. Ja sitten käyttäytyminen on myöskin sellainen. Isot kalat on huomattavasti herkempiä. Otuksia, ne ei ihan niin helposti nouse joka jikin. Ai uusia kalavesiä, kyllä tulee tutkittua karttapohjia ja sieltä ja katsoa järvestä tietoa etsin netistä ja puskaradioa ja vähän niinku fiiliksen mukaan. Niin se on varmaan paras. Enemmän etsii karttapohjista ja fiiliksen mukaan. Ja netistä nyt jos löytyy jotain tietoa. Veikkaan, että aika moni muukin tekee ihan samalla tavalla. Ja on toi tietoähky, mitä netistä nykyään saa irti, niin on se aika valtava. No. Kun ennen kuin sä lähdet järvelle kalaan, niin sä tiedät jo periaatteessa, lähes joka suomalaisessa vesistössä, ainakin vähän isommassa, niin on tehty jonkinlaisia mittauksia ja kuntotarkistuksia ja koekalastuksia ynnä muuta, niin sulla on tiedossa useimmiten pH-arvot, ja itse mä tykkään ainakin kalastaa niin kutsuttuja maatalousjärviä, eli satelliittikartasta voi katsoa ympäröikö järveä jonkinlaista maataloutta tai peltoa.
tarkoittaa sitä, että sieltä valuu ravinteita sinne järveen aika paljon ja yleensä ne on aika ravinnerikkaita järviä. Siellä on paljon särkikalaa, niin siellä on myöskin silloin hyvin ruokaa petokaloille ja sitä myötä siellä on isompia petokaloja pääsääntöisesti. Et se on niinku yksi asia, mitä mä tykkään katsoa. Joo, sit mä kaivan yleensä sit sellaista, että jos löytyy järviä, niin löytyy tietoa, sit katsoa vähän minkä kalastuskunnan alueella se on ja jollain kalastuskunnalla on jopa nettisivuja, mistä saa tietoa, että onko siellä hoitokalastettu, mitä siellä on hoitokalastettu ja mitä sieltä on tullut. Sitä kautta löytää, että minkälainen särki, lahna tai mikä kanta siellä on. Ja sitten myös soitan ihan kalastuskuntien puheenjohtajille tai näille yhteyshenkilöille ja kyselen. Luo vähän sellaista, tykkään aina, että kaikki on selvää ennen kuin menee kalaa, ettei tule sitä, että on laskenut veneen jostain rampilta alas, että siellä on joku puomi tai iso kivi tai raktori. Tiedänkin tarina tiedän, kun kaveri lähti kalapaikalta pois, niin isäntä oli vetänyt traktorin metsätielle sillä poikittain, että se ei päässyt yhtään mihinkään. Siellä meni useampi tunti, kun se pääsi. Luoda se niin kuin hyvät suhteet sinne paikalliseen. Kokeillaan nyt sitä onkin. Ei se kyllä kummonen elukka ole. Että nähdään vähän, miten ne reagoi. Joo. Tää voi ainakin pako. Aktiivinen. Heppuliini. Saattaa olla kuhakin. Jättä se olla pitkulaiselle, ei oo. Joo, ei. Voi pudota. No, se tulee. Pam. Irti. Ei ollut iso. Ei ollut. Mut saatiin ne vähän ainakin indikaatio. Jee! Kärppi. No. Se oli aika lailla sitä, mitä tässä on ollut. Mitä tässä on aamut ollut. Sen verran, että saa koukun irti. Kala käy vähän näykkimässä, mutta ei niin ole niinku kunnon otilla. Mutta sitten ne kalat ne kannattaa merkata, varsinkin paremmat kalat, koska siinä iltapäivän aikana kun vähän lämpenee ja sitten ne rupeaa lyömään kunnolla kiinni, niin ei tarvi arpoa, jääkö vai eikö jää. Että on parempi kala edes. Siinä on. Joo. Se on nyt vähän paremmin. Joo, mutta me ollaan pyrstöpuolella. Lähtee nousee. Saa nähdä, jaksaako loppuun asti. Vähän laista. Tulee. Ei oo jätti. Ei oo. Iso pääs on sekin. Ei. Mennä sit nostaa sen veneen. Tuodaan se tuohon taakse. Meillä on tällainen hyvä työnjako. Mä nostin sitä. Jani hoitaa. Ennen vanhaa mä en käyttänyt kalankäsittelyssä hanskoja. Tämän sitten eräs nimeltä mainitsematon Kaimani kävi teholla asti yhdessä vaiheessa. Niin rupes tekee mieli käyttää hanskojakaan sitten. Rupesi tekemään itselläkin mielestä. Joo, mä en enää paljon käsin kyllä. Joo, ihan vaan. Mulla on täällä aika. Se saa hanskankin sinne. Iso päinen kaveri on sekin. On. Se on vähän pulleen. Kumi kelpas. Joo. Tommonen. Sitten jos ne riehuu, niin tohon haavin päälle ne on hyvä laittaa, koska ne saattaa sieltä nimittäin lentää. Metrikala? Ei metri. Olisiko 90-95, mutta ne on tukevassa kunnossa nämä kalat. Että selkää löytyy ja vatsaa löytyy, niin löydetään riittävän pitkä kala, niin päästetään tää rouva takaisin uimaan ja käydään hakemaan tuolta seuraava kyytiin. Sinne meni nätisti. Sinne meni. Hyvä Tomi. Sä teit sen. Hyvä tiimityö. Älä onno. Tää on hauska, kun mulla on noin keulaputkessa
koneen rikiputkessa. Mulla on kaksi live-anturia perspektiivitilassa. Ja ne, siellä on se vakio tota kulma on 12 astetta, mutta mulla on yksi säädettynä 20 asteeseen, että se perspektiivitila nyt mun mielestä näyttää parhaiten matalaa vettä, ja siihen se on pääsääntöisesti tarkoitettukin, mutta sitä pystyy modifioimaan niin, että se käy ihan hyvin tänne jopa 10 asti, mutta eilen kun mä olin harjoittelemassa yksin, vähän kartoittelemassa paikkoja valmiiksi, mä käytin sitä 20 asteen kulmalla olevaa perspektiivinäkymää. Se näytti tosi nätisti, mutta nyt kun Tomi istuu tuolla keulassa, niin tota, se vene se kallistuu muutama asteen. Ja nyt mä käytän voi niin sanoa kauneimminkin, että sä oot lihalla. En mä sitä, mutta että vene vähän kallistuu automaattisesti tuonne keulaan. Kahden asteen verran, kun vaan painat. Ja Tomi painaa noin 8 astetta. Ei, mutta että tosiaan nyt saa käyttää tätä niin kutsuttua 12 asteen live-keilaa taas. Ja kiinni! Yeah! Päivä hyvä työ tehty. Onko Jyri koska viimeksi täsmännyt äyskäri? Ja Terhi. Terhin äyskäri. Terhi vielä. No niin, nyt sulla on äyskäri. Lähti nousee. Pudota. Sehän on hyvä kala. Joo. Alemmas. Siinä. Hyvä. Näänny. Se on meidän takana. Mä vedän pakkia. Se nimittäin lyö aika nopeita. Niin lyö. Nyt se kääntyy. Tee iso liike nyt, niin se näkee. Hyvä. Jes, näki. Nyt se lataa. Niin lataa. Tudududududu. Miettii. No. Mä vähän alemmas, mut hitaasti. Hyvä. Tää on hyvä kala. Se voi olla tää on nyt. Tää on nyt se sun 5 minuutin kala. Se voi olla. On tää metrin. Oo, mutta tää on justiin sitä samaa. Meillä on tuijottelu. Samaa moodia, mitä tässä on ollut kaloilla tota, aikaisemminkin. Aamuisin. No. Ei niinku mitään. Vaihda. Pistetäänkö paksu? On. Heikkoa on. Tämmönen niinku kala löytyy nyt, mutta että se, että no. Ei oo mitään hirveetä purua. Miten sulla menee? Hyvin. Hyvin vaan menee. Mitä ne oli sormessa kiinni ja ei auennut. Ja kaikki. Onks se siinä? Odotan mä vähän nyppään vielä. Oo siitä niin vähän. Ei oikein olla päällä. Ota ylös. Nyt. Reaktio. Päätyykö kotiutukseen asti? Se jää nähtäväksi. Mene lähemmäs vaan selkeästi. Katsota, kiinnostaako niitä vähän. Joo, ei. No, nyt se vähän kääntyy.
Saa nähdä, joudutaanko lyömään täppä tällekin kalalle. Joudutaanko lyömään tälle kalalle kans täppä? Nyt. Siitä nyt. Ei. Vähän niinku on... No. Lyödään täppä tälle kalalle. Haetaan uusi. Joo, ei saatu kalaa ottamaan. Se on ollut nyt tämmönen viime aikojen aamupäivän kirous, että kaloja löytyy, mutta ne ei ota. Mutta taas mä laitoin tohon karttaan tommosen kalareittipisteen ja me tullaan vähän myöhemmin kattoon se kala uudestaan. Se oli hyvä kala tuokin. Mutta eihän tää olisi kalastusta, jos ne jokaisen saisi ylös sieltä. Tää liikkeessä oleva kala. Pudota. Ylös. Uiks se noin kovin? Joo. Voit chipatakin sit, jos menee kovaa vauhtia. Ota chippi eteen. Täältä tulee hyvin. Reagoi. Tulee. Ottaako? Tääkin vaan kattelee. Ei, lähti. Hyvä kala. On. Vaihda uistinta. Tällä on valmiit. Saat pudottaa suoraan. No ainakin se reagoi vähän. Totta. Ei. Samaa käyttäytymistä. Taas. Lyödään täppä. Nyt lyö vähän vielä. Mennä periksi. Katsotaan, mihinkä suuntaan se meni. Niin tuolla. Vähän sitä kato kiinnostaa. Joo, kiinnostaa, kiinnostaa. Tule nyt. Ei, taas kattelee. Ei kun ei. Haetaan sen myöhemmin, mä pistin sille täppää tuohon. Ei, vielä. Vielä tulee. Ollaan ihan paikallaan. Micro movement. Kato, lähti aika hyvällä. Hyvään nousuun. Niin muuten ottaa. No ei, herran jumala. Ja pois. Tällä kuin erikos. Nyt vaihdetaan kala.
Olipahan tuijotuskilpailu. Järeitä. Ainut, että mulla oli, että mä käytin paksuja siimoja, mutta sitten kippari käski, pakotti mut vaihtaa ohkaisiin siimoihin. Se leikkaa tuota vettä, kun se siirtelee, kun se saa ajettu heti ton kalan päälle, kun se joutuu veivaamaan, niin joutuu olemaan ohkaiset siimot. Se ei lähde laahaamaan niin paljon. Tässä mä heitossa on lyhyitä vapoja, paksua siimoa. 3,5-3,6 mun mielestä siiman paksuus. Jäykkä lyhyt vapa, kun heitot on aina 15-20 metrin mittaisia. Ei tarvi olla mitään perus hauen kalastuksessa, niin sanottu sokkokalastuksessa mä käytän 8,6 vapoja, pitkiä vapoja. Järeitä keloja, aina käyttänyt järeitä keloja. Täsmässä mulla on itselläni 300 tatula. Se on hyvä kello. Tää vapa on 7 jalkaa pitkä, 130 on viehesuositus. Tää sopii ihan hyvin vertsuttamiseen. Peruke on, veikkaisin, että tämä on itse tehty. Joo, se on 60 paunasta sinkkutitaania. Siitä tehty, että aika ohkainen tota sinkkuperuke, se taas leikkaa vettä hyvin. Tässä joudutaan, varsinkin tällaisella pienellä tuulella, joudutaan aika paljon venettä koko ajan tai veneellä kompensoimaan sitä kalaa ja hakemaan sitä, niin silloin ohkaiset siimat ja ohkaiset perukkeet, ne leikkaa vettä paremmin ja pysyy tota veneen alla nätimmin, niin ei jää laahaa. Lähtökohtaisesti isoa haukea ei niin ohkaisilla siimoilla aina kalasteta, mutta se kestää kyllä sen vedon ja sitten se, että siinähän joutuu mitoittamaan sitten vavaan ja vastariin ja jarruteho sitä mukaan, että toi on aika anteeksiantava vapa, vaikka se 150 on, siinä on aika herkkä kärki, että se ottaa sen pahimman iskun vastaan ja jarru ei ole ihan tapissa niin kuin hauenkalastuksessa monesti muuten käytetään, että ja tarkoitus on vaan koukuttaa kala ja sen jälkeen se jarru voi vähän avata, jos se sen kokoinen kala, että se rupeaa viemään, mutta sattuuhan sitä, että joskus joku siima on saattanut mennä poikki, mutta niinhän sitä on sattunut ihan minkälaisessa hauenkalastuksessa tahansa, että vaikka olisi 40 siimatkin, jos se johonkin kiveen hankaa, niin se on menoa, mutta että täytyy toisaalta muistaa se, että tässä ei ole sitä hankausfaktoria juuri ollenkaan tässä vertikaalikalastuksessa. Uudata. Nousee jo. Tulee. Ei ole vissiin mikään jätti. Sillä lailla. Kala. Nämä pienemmät tulee heti, mutta se katsotaan kun iltapäivällä saadaan niitä vähän isompia. Käydä kattoos uudestaan, että saadaanko mene ottamaan sitten. Semmonen kala. 80. Oisko? Joo. Lähtökohtaisesti ei näitä olla tässä kalastamassa. Onhan nää toki kauniita kaloja. Ja, hyvä kala. Ja ohi menneen, kun sattui tällainen alle, niin hongittiin se pois. Ja edelleenkin, aina kun näitä onkin pois ja mitä enemmän niitä onkin, niin saadaan osviittaa siitä viehetyypistä ja väristä, mitä kannattaa uittaa. Niin tiedetään sitten, kun se iso tulee alle, että mihinkä lähdet. Taas takaisin uimaan. No, siellä. Pohjassa möllöttelee. Pudota. Miten se noin tekee toi? Kela hassusti. Tää kertoo aina johonkin toi. Se on varmaan, kun vetää niitä vastareita, niin se jättää se. Se menee vähän tonne väliin. Joo. Pitäis aina jokakin, jos tulee kala, niin aina heittää sellainen pieni chippi tohon. Joo, niin pitäis. Reagoi.
reagoi, tule, ottaako. Ottaako se? Meinaako se ottaa? On ne aivan enää kiinni siinä. Nyt ottaa. Ah! Joo, ei. Sellaista. Vähän kävi purasemassa. Se kävi vähän kokeilemassa. Täällä on kumminkin kaloja. On täällä kalo. Ennen jäi nyt yksi hyvä taas tonne. Siellä on yksi hyvä. Hyvä viistokala. 12 metriä sivuun, vaikka se 17 tossa näytti, mutta se täytyy suhteuttaa, että siinä on vähän vesikerrostakin siinä, mikä. Katsotaan nyt löydetäänkö se kala. Jos ei se tällä stintillä löydy, kun käännyttiin, niin katsotaan vähän viistoa. Se saattaa jäädä jommalle kummalle. Että välillä perspessä niin se ei ihan jokaista kalaa pystyy näyttää, mutta se ei välttämättä niin kuin silmälle piirry niin tarkasti, jos se tulee niin kuin pystysuunnassa. Ja varsinkin jos se on sellainen liejukala, että se on aivan vatta pohjassa kiinni, niin se voi olla vaikea löytää, niin joskus joutuu tekemään useamman kierroksen tällä perspelläkin, että saa sen kalan mahdollisesti näkyviin. Ei ole kyllä niinku, ei ole vähäkään otilla nämä kalat. Ne ei nouse ollenkaan tuolta. Tomi, hyvä, sä sait sen liikkeelle sen kalan. Harmi vaan, että se lähti väärään suuntaan. Kuhan liikkuu kummin. Liikkuu. Pudota. Pieni kala, reagoi justiin tolle. Ja pam. Miksi ne isot otot tälleen samaan tavalla? En minä tiedä. En tiedä, miksei isot ota samalla tavalla. Sen takia ne on kasvanut isoksi. Niin. Hieno kalahan toikin on. Ei voi vähän. Piipsärkeä otti. Ihan sama moodi. Ihan samanlainen. Vähän pienen. Seuraava kala. Se on laiha. Se on laiha. Joo. Kala. 70. Kaunis kala. Kasvaa isoksi vielä joku päivä. Järville lähtee nyt kalaa. Jos joku minä lähden ainoastaan nyt, kun ei saa olemaan venettä, niin aina pitää hypätä jonkun kyytiin. Mutta siinä Monttujärviä, niin Monttuihin keräytyy nyt tähän aikaan vuodesta niin täkykalaa ja hauet seuraa perässä. Perässä ennen kuin ne sitten jossain vaiheessa hauet lähtee sieltäkin matalaa. Merellä, missä mä itse olen kalastanut paljon, niin tähän aikaan vuodesta, kun vedet on jo viileitä, niin lahdet. Vällärikala. Isot lahdet ja matalat lahdat Kutulahtien. Hauki palaa niiden Kutulahtien lähelle aina syksyllä. Tää heitto. Heitto? Joo. Kuma. Heittokala. Katsotaas mitä meidän käy. Odotan vähän, mä korjaan. Nyt se on piikissä. 10. Alemmas, siitä pudota. Hyvä. Tulee sisään jo se kala. Eikö se nähnyt sitä? Kääntyi katsomaan. Tulee. Kuhaa huutais. Ei, hauki se on.
otetaan se vertsulla, kun ei se aristellut tota venettäkään juurikaan. Niin. Me dippaan, jos on tuossa vällärissä, niin se saa otettu kyllä. Kun ei se venettäkään nyt näyttänyt aristavan, niin... Ei, kyllä tää muuten kuha on. Ha? Kattoo toi vatsaevän, niin on kyllä niin... Ei haukis, onko hauki? Ei oo. Ei oo, se on pitkä kuha. Todella iso kuha. Sen tietää nyt siitä, miten tää uiskenteleekin täällä. No nyt näkyy vatsaevä. Joo. Se on kympissä nyt se kuha. Joo, niin mä huomasin. Jätetäänkö rauha? Yli kymppi. Joo. Jätetään se rauha. Kuha menee yli 10 metrin, niin sen uimarakko ei oikein kestä painevaihtelua, jos sen liian syvältä nostaa, niin sillä pullistuu silmät. No, siitä jotain tutkimuksia on ja sitten on jotain vastatutkimuksia, mutta pelataan varmaan päälle eikä ongita. Yleensä 10-12 metriä pidetään vähän niin kuin veden jakajana kuhan kalastuksessa, mutta ei me olla täällä kuhaa hakemassa. Niin vaikka tuollainen hyvä kuha yritetäänkin saada, mutta siinä vaiheessa kun se pohjaan laskeutuu, niin jätetään se rauhaan. Tultiin ottaa laavulle pikku breikki, niin nyt on hyvä vähän tarinoida. Mikä se on teidän ominta kalastusta tänä päivänä? Omat suosikkilajit ja suosikkivuodenajat ja nyt sillä on pieni tyhjentävä anaplyysi. No nyt tulee aika vaikeeta, kun mä oon sellainen niin kuin, sanotaanko sekakalastaja. Eri vuodenaikoina on eri tyyliä, eri paikkoja. Niinpä. Mitäs syksy, jos ajatellaan nyt syksyä niin kuin tällaista ajankohtaa? Mennään lokakuun loppua. Ei nyt ole ihan vielä jäistä tietoa, mutta kuitenkin lähestytään sitä hetkeä, kun rupeaa tulla ensimmäisiä rantariitteitä. Ja mikä se on tämän vuoden ja touhua? No kyllä se ainakin täällä järvillä, mä oon niin Raakilven järvikalastuksessa, mutta kyllä tämä monttukalastus, monttujen, täkykala menee monttuihin nyt syksyllä, niin petokala seuraa perässä. Onko se hauki siinä mielessä vai? Hauki mielessä, kyllä mulla on pelkästään syksyllä ollut aina hauki. No mikä se on Joni ominta kalastusta? No vaasalaisena niin merikalastus on tietenkin lähellä sydäntä ja siitä se on kaikki lähtenyt ja edelleenkin se on, sanotaanko, että viime vuosina mä oon ruvennut näitä järviä kiertämään enemmän. Mua kiehtoo se uudenlainen ajatustapa, että ne hauet ei löydy ihan samanlaisista tonteista. Että jos merellä heitetään tuolla matala saaristossa semmoista 1,5-2 metri vitaikkoa ja yritetään lahnaa ynnä muuta löytää, niin täällä selkeästi mennään syvempään, että 5 ja 10 välistä nyt on lahdettu kaloja ja totta kai se elektroniikka-aspekti tulee mukaan ja sä pystyt valjastamaan niin kuin veden potentiaalin paljon nopeammin tällä elektroniikan avulla kuin mitä sä pystyt merellä tekemään, mutta että kyllä se, jos pitäisi yksi kalastustyyppi tai alue loppuelämäksi, niin kyllä mä merelle lähtisin. Kyllä se Vaasan merialue on maaginen. Että ne haukimäärät, mitä sieltä pyydetään, niin näitä kuulostaa niin kuin monen mielestä ihan mielipuolisilta, mitä voi päivän aikana saada. Joo, harvemmin siellä on keskikoko ihan samanlaista kuin järvellä, mutta se, että onhan siellä siis huidotaan 100 ja 150 kalan päiviä hyvänä päivänä, eihän se totta kai aina niin on, mutta kyllä se omanlainen haukimekka on tässä maassa, että onhan se yleisestikin tiedossa, että jos tärppejä haluaa, niin tietää mihinkä suunnata. Niinpä. No mikä se on sun, niin kun sä puhuit sitä, että merikalastus, hauki, kalastatko se mitään muuta kuin haukea? No ahventa tulee kalastettua kesäsi jonkin verran, että mä hurahdin tossa 4-5 vuotta takaperin aika pahasti ahveneen, että se vähän sattumaltakin meni. Oli haukikalassa ja mulla oli jikivermeet mukana ja mä ajoin semmoisen virtasalmen läpi ja se oli ihan mustanaan täkyen. Mä rupesin jikaamaan siinä puolen yön aikoihin juhannuksen tienoilla ja sain mun ensimmäiset kilokalat siitä ja sit se kärpänen puri ja nyt mä oon 4-5 kesää pyörinyt puhtaasti vaan ahvenen perässä, että hauki on ollut aina tauolla se 3-4 kuukautta. Ja syksy mennään sit ihan pelkästään hauen perässä. Tää live-kalastus on vienyt mukanaan
tiedä kuinka kauan se tulee kestämään, ja edelleen mä käyn jonkin verran merellä heittää haukea ja ahventa, mutta et, tehdään nyt tätä ja katsotaan mitä seuraava vuosi ja seuraava kausi tuo tullessa. No Jani sanoi, että on hengeltään ja sielultaan merimies ja käy järvillä, niin onko sä nyt sitten, mikä sulla on Tomilla se omin kalastus? Kyllä mä vaikka Kouvola nyt ei ihan rannikolla olekaan, mutta pienestä pitää käydä aina merellä, niin kyllä se meri on. Eihän Kouvolasta nyt kovin pitkä matka merellä. No ei, tunti. Niinpä. Kyllä se meri. Jos pitäisi valita, niin meri. Itäistä Suomenlahteen pääsääntöisesti. Itäinen Suomenlahti kyllä. Porvosta tonne ihan rajalle saakka. Ja kyllä sullakin taisi sillä lailla käydä, että tämän live-boomin kautta on vähän noin järvet tullut kanssa. Joo. Mä olin aina ennen vannoin, että mä en lähde ikinä järville kalaa, että se on aina meri, mutta kyllä se vaan viime vuonna, niin en montaa kertaa käynyt taas merellä. No mutta siis mun mielestä monipuolisuus on kaikkein hienointa, että tekee vähän eri lailla asioita. Just näin. Nyt ollaan puhuttu livekalastuksesta ja ollaan livekalassa, mutta kalastatteko te mulla tavalla haukkeja? No kyllä, kyllä niin kuin lähellä sydäntä on, puhutaan nykypäivän sokkokalastuksesta, mikä mun mielestä on niin kuin normaali kalastusta. Eli heitetään haukea ilman mitään elektroniikkaa. Niin. Se on niin kuin, se on lähellä sydäntä, että tämähän on niin kuin yksi lajin muoto nyt tullut, tämä täsmäkalastus ja vertikaalikalastus, mitä nyt Janin myötä tullut enemmän. Mulle se ei ollut, mä oon enemmän heittänyt sitä täsmällä. Niinpä. No mitäs Jani? Joo, jos ei oteta huomioon niitä 3 kesäkuukautta, kun mä ahventa kalastan, niin mä kalastan haukea ympärivuotisesti. Että käyn talvella paljon täkyongella ja ennen vanhaa mä pohjaonkin ja flötes trollasin, eli kohouistelin haukea ja kaikenlaisia tekniikoita on tullut kokeiltua, mutta kyllähän toi siis normaali heittokalastus tuolla rannikolla ja heinäreunoja ja kovia kivipohjia ja sellaisia. Ja kyse on lähellä sydäntä ja jos siihen tekniikkaan vielä, niin noita kumiuistimia tai kumiviehitä, mitä täällä järvellä ja tässä livekalastuksessa käytetään paljon, niin se on vähemmän käytetään Vaasassa, koska niitä yksinkertaisesti menisi niin paljon ja se ei ole niin kuin järkevää, vaan siellä käytetään pääsääntöisesti kovaviehitä. Kalas, monta päivää tulee? Mä käyn tällä hetkellä noin 40-50 täyspäivää kalassa ja niistä 30% on kilpailuja, että mä pyörin vähän vuodesta riippuen niin 15-20 kilpailua läpi. Osa niistä on ihan täyspäiväisiä kilpailuja, osa niistä on osakilpailuja, mutta siitä tulee paljon ja se on yksi asia, mikä niin kuin mulle se antoi palon takas semmoiseen niin kuin heittokalastukseen. Eli heittokalastuskilpailuja? Heittokalastuskilpailuja, juu. Kyllä. Että totta kai sitten tulee näitä Open-kilpailuja ynnä muita, missä pystytään vähän pidemmällä aikavälillä niin käyttämään elektroniikkaa hyödyksi ja muuta, mutta että lyhyempiä heittokalastusosakilpailuja, niin vaikka nyt ollaan livettämässä, niin sellaisessa kisassa Vaisan saaristossa niin ei välttämättä kannata pönttöjä laittaa päällekään, että siellä on heitto heiton perä ja se on sitä kaikista tehokkainta kalastusta. Kyllä. Mites Tomi? No kyllä mun varmaan menee 40-60 väliin riippuen vuodesta ja mitä muuta aktiviteettia sitten on. Niinpä. Eli voidaan puhua, että herrat ovat hyvinkin aktiivisia kalastajia. Niitä ainakin yrittää saada kalaa, että ainahan ei saa kalaa. Kyllä niitä nollapäiviäkin tulee. No kaikillähän niitä tulee. No Tomi on vaatimaton. kyllä mulle tulee nollapäiviä vieläkin. Se on just silloin, kun se yleensä se aina tulee hyvän kalapäivän jälkeen, niin se on oikein hyvä, että saa tulla takaisin. Ja jos sä saat vain yhden kalan, niin kyllä sekin menee vähän samaan kategoriaan kuin nollakalapäivä, että se on sitten yksi tuurikala, niin ei ole vaan löytetty keinoa, eikä tekniikkaa, eikä olosuhdetta, eikä muuta, niin niitä väkisin tulee aina valille. Ehkä Vaasa saaristossa ne ei ole tuttuja, mutta jossain muualla. Ei, se ei saa viitsi sana. Eikö ole tullut nollapäivä? On muutama vuosi sitten taas tullut. Mites kun olette noin aktiivisia kalaukkeleita ja saatte kauhean määrän kalaa, niin syöttekö te kalaa? Kyllä mä syön kalaa, mutta kyllä pitäisi enemmän kotiin viiä. Vaimon väliin ihmettelee, että ootko sä ollut kalassa. Ootko sä? Joo, sama vastaus kuin Tomilla, että totta kai enemmän voisi ottaa kotiin kalaa, mutta mä en haukea niinkään tykkää syödä, vaikka mä oon sitä monta kertaa kokeillut, että ahven on lähempänä sydäntä ja siikaa. Siikaa en kalasta itse ja ahventa kalastaa lämpöisen veden aikaan. Että totta kai isolla veneellä niin se on helppo sumputtaa, mutta että mä oon aika paljon pikkuveneillä, pieniä vesistöjä ja pitkiä päiviä järvillä, niin sieltä se kylmä ketju on vähän haasteellinen silloin, niin
Kalapuikkoja tulee kans jonkin verran vedetty. Tää näyttää paljon paremmalle, vaikka tää nyt ei oo pienempi. Just silleen väärin, mikä näyttää omaa silmää hyvältä, niin se pistetään päähän. Tässä aika lötkösempi pitää pylly. Perä, pylly. Finssi 10. Meillä Tomin kanssa tosiaan kalastettiin aamupäivä. Ei ollut kala oikein otilla, niin laitettiin noita täppiä, että missä kalat liikkuu. Missä kalat on milläkin hetkellä. Ja jos ei saatu niitä ottaa, niin pistettiin täppiä. Nyt näyttää siltä, että se kala on liikkunut noilta täpiltä. Mutta nyt mä löysin perspektiiveen seuraavan. Tuo on selkeä hauki, mikä tuossa näkyy. Siellä se loistaa nyt liveskope keilassa, niin tässä vaiheessa mä voin käytännössä unohtaa tämän ja ruveta tosta vaan kattoon, että saadaan se asemoituu vene siihen päälle. Ja sama homma jatkuu, että kalat ei vaan yksinkertaisesti ota, vaan ne nyt pääsääntöisesti vähän kattelee. Nyt se kala kääntyy ja lähtee pois. Siellä ui kala ja siinä on Tomi Jiki, mutta ei kelvannut. Hyvä kala. Oh, nyt vaihdetaan kumia. Hyvä kala. Siinä näkyy taas jiki, mitä uitetaan, ja siinä on kala alla. Noinen metrin luokan kala. Kovaa ne seuraa, mutta ei ne. Ei. Nyt se lähti pois. Jees. Katsotaan, siellä on edes seuraava. Tulee ja lähtee kiihyttää katsomaan. Aika hyvin löytymään kalaa, että toinen jäi taakse ja nyt meillä on tuolla seuraava hyvä kala. Selkeästi kala on kyllä tontilla, siitähän se ei ole nyt kiinni, etteikö kalaa löydettäisi, vaan siitä, että me ei saada niitä oikein ottamaan. Joo, se on vähän huono suunnas nyt, se on, anteeksi, pitkä kala. Oi. Tuu ihan pulpetin viereen onkin nyt. Ihan pulpetin viereen, siitä. Lähti kattomaan, mutta joo, lähti kattomaan. Se on pitkä, mutta se on kyllä laiha tyttö. Nyt rupee vähän toi pyrstö heilumaan siihen tahtiin, että saattaa lähteä hakemaan vauhtia. Lataa se! Ota se haavi sit, se on nyt se tulee tota. Joo. Nyt muuta kuin Pertta. Häh? Vaihda pois, aletaan joku muu kuin Pertta. Tuo koukuttaa niin huonosti, varsinkin kun on näin heikolla purulla. Niin. Täällä taas se uudesta. Mä sanon sulle, saat vipata. Pippaus. Joo. Piikkiin päin. Pippi. Pudota normi. Ei vaan niinku.
Ei vaan kiinnosta näitä nyt. Ei se ole nähnyt tätä vielä. Usat. Kyllä se on nähnyt. Ei oo. Meinaakka. Nyt näki. Joo, niin näki. Nyt näki. Rupes pyrstö heilumaan. Joo. Kääntyykö? Kääntyy. Mites pää se nyt siinä on? Mä vähän tässä yritän hahmottaa, mutta kyllä se niinku... Sen pää on nyt ikin alla. Nyt se vasta kääntyy pois sieltä. Nyt kääntyy uudestaan. Joo, niin kääntyy. Tää kaveri meinaa haluaa ihan tänne pintakalvoon melkein. Joo. No viimeksikin se otti aivan tossa. Niin otti. Viimeksikin se otti aivan pinnasta. Mitäs tässä nyt enää sit voi tehdä? Nyt on se paljon, voi mitään. Seuraa. Ei, nyt se lähti. Se lähti jo. Olisiko pitänyt yrittää heittää? En mä usko, että toi olisi kyllä se. Kyllä se niin hyvin taas saati. On nirsoja. Oh. Uskomattoman surkeeta pyynti. Nyt taas joku uusi. Laita firetik. Just mä olisin sanonut, mitäs firetik? On se kyllä maailman kammottavin väri niinku. No yleisesti, mutta... Tää on hyvä viehäväli. Hyvä väri. Kun musta aloittaa lukon kiinni. Joko nyt löytyy? Se on sellainen kiva vällärikala. Mm. No jännä, vaikka kyllä 2 metrin syvyydessä mä vedin jarru, tai liinat tiskiin ja jarrut tuossa kaikki, niin ei välittänyt pätkääkään. Ja se tuli ihan... Ei, kyllä mä näin sen perspessä, mutta se näkyy niin myöhään, kun se oli niin korkealla. Mm. Mutta miten pintaa se nousi, se oli varmaan tuossa metrin. Joo. Näppärän miehen mä olisin ottanut haavi. Mitäs se on nimeltään se kalastus, kun on sen laiturin päässä? Lippoamista. Lippoamista. Olisiko se ollut sun lippoamisen lippoamis, se olisi ollut. Sekään ei ole kuulemma ihan mitään helppoa se lippoaminen. Näin olen kuullut. Sinne menee. Ihan uskomatonta. Vähän nopeampi liikenne heti karkuun. Ihan uskomatonta. Sitten se, Jani, viekö nämä kalat meistä voito? Pahan siltä näyttää. Siinä on seuraava. Nyt on muuten pitkä poika sitten. Onko? On mukana valmiina jo. Tämä on muuten varmaan kuha. No valmis. Joo, saat pudottaa. Tämä jo, niin kuin minun odotettiin tässä hommassa. Joo, odotin. Tultiin se ohi jo. Ota ylös. Ei, sä oot niin kaukana siitä jo. Kesti niin kauan toi. Nää. Kuulitsi mitä se sano? Kuulitsi mitä se sano? Pudota. Se peräti käänty.
Taas on hyvä kala alla. Kaikki on kohdallaan. Jostain syystä se kala tekee viimeisen päätöksen. Nyt tuntuu siltä, että ne on päättänyt, että ei tänään. Katsotaan nyt, miten ylös sanoo. Joo. Tuossa ihan ylös asti, katsotaan. Ottaako se siinä pinnan alla sitten? Päättääkö se siinä ottaa? Nyt! Nyt on vähän parempi. No niin. Vihdoin ja viime. Olisiko 10, 15? Hyvä metrikalaa tos ongittuja ja ei oo vaan ottanut. Ei tää ei hienosti ajettu. Ei tää mikä metrikala tämäkään on, mutta että tuntuu hyvältä saada kala. Näköjään ne täytyy nostaa ihan mukana. Se, mä en sano, että lippuamisella ostaa. Pihdit. Noin muutkin, mennään täppien päälle, nekin saa tuoda ihan pintaan asti. Jos ne siitä sitten. Se on ihan metrin vedessä. Kyllä se metri ykköseltä näyttää. Pitkästä aikaa saatiin kala. Kala ylös asti. On kyllä ollut erittäin nihkeitä ottia. Kaloja on löytynyt viiden minuutin välein sellaista hyvää metriluokan kalaa. Ja ne ei vaan jostain syystä tahdo ottaa. Sitten tällaiset 80-90-set, niin ne ottaa käytännössä saman tien kiinni. Tai ainakin selkeästi aktiivisempia nämä pienet. No niin, sankarit, se oli sellainen päivä. Se oli sellainen päivä. Saittehän te nyt kaloja. Joo, saatiin kaloja. No isot vähän väisteli. Kyllä me saatiin aika paljonkin loppujen lopuksi, mutta sanotaanko, että 10 isointa, mille pudotettiin ja mitä heitettiin, niin suut oli kiinni ja normaalisti saa edes jonkinlaisen reaktion, että ne niin kuin lähtee joko nouseen tai sitten lähtee pois, mutta ne vaan makoi. Tänään oli pötkötyspäivä. Kippari oli hyvä. No niin. Se oli loista. Sun kuuluu sanoa. Kiitos oikein paljon. Miten sun kuuluu sanoa? No, mutta tärkeintä, että oli hauskaa. Ja ihan hieno syyspäivä. Siis ajatellaan, että eletään kuitenkin ihan lokakuun loppuun. Että tällainen komea päivä ei tullu, ei satane. Oli aika lämminkin vielä. Kyllä. No, mutta hei, kiitoksia herrat. Ei mitään. Ja kiitoksia seuraajille. Hienosti. On kyllä helppoja kaloja tänään. Ihan niinku superhelppoja. Se voisi löytää sellaisen helpon kalan. Miltä ne näyttää tässä ruudulla? En mä tiedä.